No heippa kaikille ja hyvää ystävänpäivää. Meillä on kyllä mun mielestä ystävänpäivä joka päivä, mutta siltikin hyvää ystävänpäivää. Lähdetään tällä pakalla liikkeelle ja sitten jatketaan tällä tarotpakalla. Ja aloitellaan heti. Mikäs meillä on? Siellä on leijona. Anteliaisuus. Ole antelias. Korkein voima. Valo. Rakkaus. Mikä on se viesti meille tänään? Meidän kaikkien korkeimmaksi parhaaksi. Opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi. Iloksi, valoksi ja rakkaudeksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Hämähäkki henki. Make your dreams real. Tee unelmistasi totta. Niin, hämähäkkihän kutoo verkkoonsa. Ja sandpiper spirit. Be playful. Ole leikkisä. Ihana. Tämä on mainio tämä kuva tässä. Ja sitten vielä yksi. Heinäsirkka. Take a leap of faith. No, siinä on nyt se rohkeuden hyppy. Mulla tulee narrikortti tästä mieleen. Sillä on kruunu päässä siellä. Kruunupäinen heinäsirkka. Joo, se taisi olla viime viikolla, kun mä muistan, että jossain tulkinnassa oli sellainen, että edetään niin kuin pienin askelin, että ei tarvitse ottaa sellaisia rohkeita hyppyjä, mutta nyt täällä on jo vähän eri meininki taas tänään. Leikkisästi suuria rohkeuden hyppyjä ja jotta me saadaan niistä meidän unelmista tehtyä totta, onhan se niinkin. Lisätietoa. Tästä aikalinjasta, jota me nyt katsotaan. Kiitos, kiitos, kiitos. Mikä tää on, tää rohkeuden hyppy? Se on sauvojen ässä. Se on se uusi alku. Mutta vielä tarkemmin. Kiitos, kiitos, kiitos. Sauvojen kutonen. Hyvältä näyttää. Hyvältä näyttää, jos se uusi alku näyttää tältä. No siinä se on. Kuolema. Uudelleen syntymä tässä hetkessä. Menneisyys, maljojen lähetti, tulevaisuus, oho, tähti. Siinä on ne toiveet. Tähtikortti tarkoittaa sitä, että sun toiveet tulee todeksi. Ja sehän oli meillä täällä. Tee niistä sun toiveista totta. Niistä sun unelmista totta. Sitten fokus. Vaunut.
Anteeksi, ei. No oppiläksy, mä olin sanomassa. Nyt me otetaan se oppiläksyksi sitten, eli lanttien seiska. Ja lähestymistapa. Noni, hirtetty. Selvä. Käännetään kameraa ja lähdetään katsomaan tätä läpi. No niin. Lähdetäänpä liikkeelle. Meidän unelmien toteuttaminen. Meidän unelmien toteutuminen. Make your dreams real. Meidän unelmien todeksi tuleminenhan, se alkaa siitä meidän toiveesta. Se alkaa siitä meidän yhdestä ainoasta intentiosta, jonka jälkeen universumi sit liittyy meidän kumppaniksi sen toiveen todeksi tekemisessä. Ja heti kun me otetaan se yksi askel, se yksi ensimmäinen askel sitä meidän unelmaa kohti, niin sen jälkeen universumi ottaa askeleen meitä kohti, koska näin nämä lait on suunniteltu. Ja sen lisäksi meidän tietenkin täytyy olla selkeitä niissä meidän intentioissa ja olla ja elää, kuten me oltaisiin jo siinä elämässä, jota me toivotaan itsellemme. Näitä me ollaan käyty läpi. Siitä muistuttaa tämä kortti. Ja tämä muistuttaa mun mielestä myös kaikesta muustakin luovuudesta, kirjoittamisesta, maalaamisesta, musiikista, päiväkirjan kirjoittamisesta, puutarhan hoidosta, kaikki se meidän luova toiminta. No sitä puutarhanhoitoa voi olla tällä hetkellä vähän hankalampi toteuttaa, ainakaan ulkotiloissa. Mutta tosiaan ne meidän unelmat, ne ei tuu itsekseen todeksi. Eli se pelkkä intentio ei riitä, ellei me itse oteta osaa sen toteuttamiseen, ihan niin kuin tämä hämähäkki. Eli ne meidän suunnitelmat jää sinne eetteriin, ellei me itse päätetä sitoutua siihen tuottavana olemiseen. Ihan niin kuin ei se taulukaan maalaudu siihen kanvaasille itsekseen, vaikka meillä olisi kuinka huikea mielikuva siitä, että miltä se taulu voisi näyttää valmiina. Ja tämä on ihan sama asia. Ja sitten kun se meidän tekojen aika koittaa, niin me voidaan kysyä itseltämme, että mitä me ollaan valmiita sen eteen tekemään? Mitä me ollaan valmiita sen asian vuoksi uhraamaan myös? Me voidaan myös kysyä, että pystytäänkö me päästään irti esimerkiksi niistä meitä rajoittavista uskomuksista. Mutta me voidaan joka päivä aina valita, että me otetaan se yksi pieni askel kohti sitä meidän unelmaa. Ja sitten meillä oli tämä ihana, tämä on kurppa. Suomeksi tämä sandpiper. Ole leikkisä. Ja tästä tulee mieleen, tämä tuo semmoisen viestin, että mitä tahansa meidän edessä on, mitä tahansa kohti me ollaan suuntaamassa, että me lähestyttäisiin sitä asiaa kumminkin kevyin mielin. Onhan se ihan totta, että okei, kun me tuotetaan asioita, kun meidän on aika olla myös tuottoisia ja tehdä, niin me voidaan löytää siitäkin aina se ilo ja huumori. Ihan joka päivä. Ja me voidaan suhtautua asioihin niin kuin tämmöiset sandpiperit. Leikkisät lapset, täynnä uteliaisuutta ja ihmettelyä ja heti kun me tehdään niin, niin me tunnetaan, kuinka meidän koko sielu ja keho, se kohoaa ylemmäs. Ja tämä kertoo myös semmoisesta
vähän niin kuin hassuttelevasta näkökulmasta elämään, jota me tarvitaan, jotta me ollaan valmiita hyppäämään sinne uusiin ulottuvuuksiin, niin kuin tämä meidän heinäsirkka. Mut huom, mä en tarkoita tällä sitä, että meidän kuuluisi ajatella positiivisesti aina, niin kuin, että meidän kuuluisi ajatella positiivisesti se meidän tie ulos joka paikasta. Semmoista niin kuin feikkiä positiivista ajattelua. Eli nyt ei ole siitä kyse, koska sellainen ajattelutapa on taas ihan eri asia. Se voi aiheuttaa jopa tosi, tosi paljon vaikeuksia. Sellainen, että jos me painetaan meidän pelot esimerkiksi alas ja ne meidän niin sanotut negatiiviset tunteet, vaikkei negatiivisia tunteita ole olemassakaan, mutta että jos me painetaan sen kaltaiset, jos meillä on niitä pelkoja, koska se näkyy täällä pöydässä jonkin verran, niin se, että me ei saada kumminkaan niin kuin työntää niitä väkisin pois. Okei, tästä tuleekin nyt juttu. Ehkä se liittyy jonkun teidän tähän hetkeen. Elikkä pelko, viha, katkeruus, anteeksi antamattomuus, suru. Ne on kaikki sellaisia tunteita, jotka ne niin kuin syö meitä sisältä päin, jos me koitetaan painaa ne alas. Me voidaan huonosti, jos me yritetään ohittaa tällaisia juttuja, tukahduttaa niitä. Meidät on niin ohjelmoitu siihen, että ajattele positiivisesti itsesi tästä ja tästä tilanteesta. Siitä puhutaan tosi paljon, mutta mä oon ihan eri mieltä siitä asiasta. Moni kysyy esimerkiksi usein, että miten mä pääsen tästä pelosta eroon? Tai miten mä pääsen tästä vihasta eroon? Mutta jos me ajatellaan niin kuin noin, niin silloinhan me ajatellaan, että se pelko tai viha tai mikä se onkaan, että se on tullut meihin jostain ulkopuolelta. Ja nyt meidän kuuluisi päästää se niin kuin takas ulos. Eli onko se muka tullut jostain ulkopuolelta? Ei, ei todellakaan. Se syntyy meissä. Se on osa meitä. Lootuskukka. Lootuskukka mul tulee aina mieleen. Ja niin monella muullakin tässä tilanteessa. Eli lootuksen kukka. Lootuksen kukka kasvaa mudasta. Ja se pyrkii kohti valoa. Eli yhtä lailla kun se muta on tarpeellinen lootuksen kukalle, niin se pelko tai viha on myös tarpeellinen meille. Koska siitä pelon, kivun, vihan, mistä tahansa, siitä mudasta, voi kasvattaa kukan, joka on ilon kukka, rauhan tai vaikka anteeksiannon kukka. Eli tunteet, oli ne mitä tunteita tahansa, ei ne tule ulkopuolelta, vaan ne nousee meistä itsestä. Mutta me voidaan muuntaa ne, ja niiden muuntamiseen tarvitaan rakkaus. Rakkaus, myötätunto, ymmärtäminen. Ja se tarvitaan sitä tunnetta kohtaan. Meissä kaikissa on pelon siemen. Meissä kaikissa on vihan siemen. Meissä kaikissa on, täällä on siemeniä täällä lanttien seiskassa. Meissä kaikissa on väsymyksen, stressin, katkeruuden tai vaikka riippuvuuksien siemen. Mutta silloin, jos sä näet tai kohtaat ihmisen, joka ei pelkää, tai joka ei ole vihanen, niin se siemen on tällaisessa ihmisessä ainoastaan vaan paljon pienempi.
kuin monessa muussa. Eli hän on tehnyt sen työn itsensä kanssa. Sitten jos taas ajatellaan asiaa toisinpäin. Jos joku ei tiedä, miten handlata esimerkiksi vihan energia, niin tällainen ihminenhan heittää sen, kun me puhuttiin siitä mudasta, niin tällainen ihminenhän heittää sen mudan. No ensinnäkin hän levittää sen itseensä ja sitten hän levittää sen vielä kaikkiin ympärillään oleviin. Mutta me voidaan jokainen, ihan jokainen tehdä se työ itsemme kanssa. Ja mä oon tehnyt sitä niin, että mä huomioin sen tunteen, mä otan sen vastaan, mä toivotan sen tervetulleeksi. Mä rauhoitan sen ja mä muunnan sen. Ja me voidaan tehdä se niin esimerkiksi mielikuvaharjoittelulla, että me hengitetään sen tunteen kanssa. Ja me hymyillään sille. Me ollaan tavallaan niin kuin sille tunteelle, sille surulle, kivulle, katkeruudelle, pelolle, vihalle. Me ollaan sille tunteelle yhtä helliä kuin äiti lapselle. Ja jos me osataan tunnistaa se tunne jossain kohtaa meidän kehossa, niin me pystytään tekemään niin, että me pystytään kuljettamaan tämä kaunis energia, tämä hymyn ja rakkauden energia sen tunteen luokse, siellä meidän kehossa. Ja tämä sama muuten toimii, jos sulla on kipu, ihan fyysinen kipu sun kehossa jossain kohtaa. Mutta tosiaan näitä tunteita ei missään nimessä kuulu tukahduttaa tai yrittää ohittaa. Tästä moni puhuu, mutta harvoin puhutaan siitä, että mitä se tarkoittaa, kun sanotaan, että hengitä sen sun tunteen läpi ja muunnassa. Ja sitten semmoinenkin vielä tulee mieleen, että tämä ei tarkoita sitä, etteikö meidän kuuluisi sanoa jollekulle, joka on satuttanut esimerkiksi meitä, että hän on satuttanut meitä. Mutta me voidaan tehdä se tosi, tosi monella eri tavalla. Ja silloin, jos me ollaan itse sinut itsemme kanssa ja me pystytään muuntamaan näitä tunteita valoksi, niin se meidän lähestymistapa on ihan erilainen. Sitten jos tulee niitä tilanteita, että joku ihminen on, että hän läikyttää sen oman vihansa vaikka sua kohti. Me ymmärretään, mitä se tarkoittaa. Silloin, jos me ollaan sinut itsemme kanssa ja me pystytään itse itsemme kanssa tähän, niin me ymmärretään silloin myös muita paremmin. Jopa niitä vihaisia ihmisiä, niitä yliläikkyvän vihaisiakin. Koska me aletaan ymmärtää, mistä se johtuu. Mutta me ei pystytä siihen, jos me ei yksin itsemme kanssa tehdä tätä työtä ensin. Ja mä en tarkoita tätä yksin itsemme kanssa työn tekemistä sillä tavalla, että me tehtäisiin se taas sitten ylpeyden vuoksi yksin. Ylpeyden vuoksi. Mä tarkoitan sitä, että mun tulee mielikuva semmoisesta ihmisestä. Mutta siis mä tarkoitan sitä, että esimerkiksi vihan kanssa käsi kädessä kulkee taas ylpeys. Siitä johtuu se, että tosi usein, kun joku ihminen tulee vaikka vihaseksi toiselle, siellä on se viha, niin silloin sinne astuu se ylpeys kehiin. Kun tämä ihminen sanoo, että painu sinä siitä niin pitkälle, kun pippuri kasvaa, että mä pärjään ilman suakin. Mä en halua kuulla susta mitään, mä en halua nyt puhua sun kanssa, mä tukin sun suun. Tää on sitten taas ylpeyttä. Ja se kulkee tosi usein ja se kulkee yhdessä vihan kanssa. Eli se, mitä mä tarkoitan nyt sitten
niin kuin sillä yksin itsemme kanssa tämän työn tekemisellä on se, että me tehdään se rauhassa. Ei ylpeyden vuoksi, vaan siksi, että me pystytään tekemään se. Jos sulla on joku tunne, jonka kanssa sä haluat lähteä harjoittelemaan, niin sä voit vaikka kirjoittaa itsellesi semmoisen pankkikortin kokoisen lapun, jota sä pidät sun lompakossa. Ja siihen lappuun sä kirjoitat itsellesi toimintaohjeet seuraavaa kertaa varten. Se on yksi hyvä keino. Tämä nyt vähän pomppii tämä meidän teema tässä, mutta tai tulkinta, mutta nyt tulee sekin mieleen, että miettikääpä kuinka huikea aika meillä on just tällä hetkellä harjoitella tätä meidän kanssaihmisten kanssa. Sitä, että pelko lisää pelkoa ja viha lisää vihaa. Eli muistakaa tämä, kun te luette vaikka jonkun kommentteja teidän somepostauksiin ja niissä te näette niin esimerkiksi vihaa tai pelkoa. Et vihalla ei poisteta vihaa, pelolla ei poisteta pelkoa. Aika magee puhe tuli tähän jostakin. Se oli jollekulle teistä tarkoitettu, meille kaikille. Mutta sitten, meidän ihana heinäsirkka kruunu päässä. Eli nyt olisi aika hypätä elämän seuraavalle tasolle ja liikkua kohti jotakin parempaa. Ehkä parempaa kuin me oltaisiin voitu ikinä kuvitella. Tämä on hyppy tuntemattomaan. Ja tässä on myös mukana sellainen ton edellisen kortin kaltainen asenne, että no, mikä ettei. Mikä jottei. Ja näissä kohdissa, jotta me pystyttäisiin säilyttämään se meidän elämän into ja se leikkisyys, niin me ei oikein voida kuunnella sitä meidän pelokasta egoa, sitä meidän mieltä. Vaan se, mitä meidän kuuluu kuunnella, on se meidän intuitio. Ja joo, meidän on välillä vaikea luottaa, koska meille tai meidän tutulle tai vähintäänkin meidän tuttujen tutulle on voinut käydä huonosti joskus jonkun asian kanssa. Ja varmasti on käynytkin, niin kuin meillekin. Mutta meidän on hyvä ymmärtää myös se, että universumi ei halua meille koskaan mitään muuta kuin meidän korkeinta parasta. Semmoisina epäonnistumisen hetkinäkin. Eli me ei oikeasti, niin kuin, me ei voida epäonnistua. Eli päästä irti, jos sulla on jotakin pelkoja tätä uutta alkua kohti, jos niitä siellä on. Jos me aloitetaan vaikka siitä, että me otetaan siellä meidän tietoisuuden tasolla se ensimmäinen pieni hyppy eteenpäin, niin se on jo kaunis uusi alku. Ja kuolema. Kuolemakortti, ihana kuolemakortti. Se on uudelleen syntymän ja ylösnousemuksen kortti. Tämä on vanhasta vapautumista ja tämä tarkoittaa myös ulkoisia muutoksia. Ihan niin kuin siellä on ne perhoset. Se niiden ulkoinen muutos ja ulkoiset muutokset yhdestä muodosta seuraavaa. Ja tämä onkin nimenomaan radikaalien ulkoisten muutosten kortti. Vanhat suhteet hajoavat, päättyvät ja se voi tehdä kipeätäkin, mutta sä oot valmis. Ja irti päästäminen, vaikka se olisi vaikeeta, niin itse asiassa se vapauttaa sut. Tietenkin, jos sä niin haluat.
Eli riippuu ihan täysin sinusta, että kumpi vaihtoehto toteutuu. Ja näissä kun on, niin kuin tässäkin kortissa on kuvattu tämä luuranko, niin se merkitsee sitä, että ne vanhat toimintamallit, ne vanhat käsitykset, ne vanhat aatteet, ne on haudattava. Ja siksi tästä uudesta alusta puhutaan rohkeuden hyppynä. Ja sitten meillä on täällä maljojen lähetti. Ja se onkin nyt sit sitä tunteiden vapautta. Me puhuttiin just siitä, kuinka niitä tunteita niin sanotusti vapautetaan. Maljojen lähetti on vapaa. Hän ei ole tunteittensa vanki. Siellä ei ole olemassa omistushalua, siellä ei ole olemassa manipulaatiota, siellä ei ole olemassa mustasukkaisuutta, siellä ei ole olemassa kiinnikkeitä. Luota sun tunteisiin, luota sun havaintoihin. Ja jos sä et ole vielä vapaa, niin kysy itseltäsi, että mikä estää sua olemasta täysin vapaa. Ja muista rakastaa itseäsi. Niin, että sä saat sun oman sydänkeskuksen ja sun omat tunteet tasapainoon. Jotta rakkaus voi virrata sulle ja jotta se voi virrata sun kautta myös muille. Koska sulla on tosi, tosi paljon annettavaa. Ja muista, että sun toive toteutuu. Sun toiveet toteutuu, tähti. Nyt kun me on päästetty irti niistä asioista, jotka ei enää palvele meitä, tämä tarkoittaa turhasta luopumista. Ja nyt kun meidän tunteetkin on tasapainossa, niin me saavutetaan tämän kortin itseluottamus ja selkeä näkemys. Me saavutetaan tämä itsetuntemus ja säteily. Meidän mieli on selkeä. Ja me pystytään näkemään se iso kuva. Meillä on korkeampi näkökulma asioihin. Jopa siihen, että mitä se pelko tai viha on. Se ei tule ulkopuolelta, vaan se on meissä. Ja että sen siemen on meissä kaikissa. Ja silloin me voidaan olla avoimia uudelle. Me voidaan olla avoimia syvälle kahden ihmisen väliselle henkiselle yhteydelle. Me voidaan olla avoimia rakkaudelle. Me voidaan olla avoimia meidän omalle sielun polulle. Ja silloin me saadaan kokea ihmeitä. Me tullaan tähän positiivisen energian ja runsauden aikaan. Tähtikortti on myös täysin avoin kaikelle henkimaailman tiedolle ja pystyy välittämään sitä eteenpäin. Sillä tavalla, että se palvelee sitä korkeinta mahdollista päämäärää. Universumi meinaan käyttää tällaista ihmistä kanavanaan, jonka avulla ja välityksellä se voi ilmetä maan päällä, universumi. Ja tämä on se energia, jota ennen on ollut se pieni toive, tai se hämärä mielikuva, tämä, ja joka nyt voi muuttua kristallinkirkkaaksi näkemykseksi ja muuttua oikeaksi fyysisin silmin nähtäväksi asiaksi. Ja tämä tähtikortti ei voi tulla silloin, jos me kontrolloidaan meidän tunteita, jos me tukahdutetaan ne. Eli tämä voi tapahtua vasta silloin, kun me ilmaistaan itseämme avoimesti. Ja tässä tähtikortissa on nimenomaan vapauduttu niistä vanhoista ehdollistumista. Ja se on sitä, että tällöin se meidän oma näkemys asioihin ja asioista, niin se muuttuu. Ja täällä onkin se muutos.
Tässä pyydetään nyt jotakuta meistä muuttamaan nimenomaan niitä omia näkemyksiä asioita kohtaan, hirtetty. Eli lähesty tätä asiaa näin. Ota uusi näkökanta asioihin ja päästä niistä vanhoista uskomuksista irti, jotta jotain uutta voi tulla tilalle. Hirtetty kortti on, niin kuin kuvasta näkyy, se on irti päästämistä, se on luopumista, se on antautumista. Ja se on esimerkiksi paikoilleen jumiutuneen suhteen tai tilanteen päättymistä. Eli murra nyt siellä sussa itsessä jotakin vanhoja käyttäytymismalleja. Joku on tullut sellaiseen pisteeseen, missä ei oikeasti enää voi olla näkemättä totuutta. Ja ainoa mahdollisuus on kohdata se ja päästää irti. Eli jos sä oot nyt jumiutunut johonkin, niin mieti, että mitkä sun elämän alueet on jumissa, pikemminkin kuin niin, että ne virtais. Tai että ootko sä valmis huomaamaan, jos siellä on jotakin jähmettyneitä käyttäytymismalleja, jotakin jähmettyneitä ajatuksia. Ja ootko sä oikeasti valmis päästään niistä irti? Oppiläksynä on nämä siemenet, lanttien seiska. Se voi olla sellaista kohtaloon alistumista, epäröintiä. Se voi olla ylitsepääsemättömiltä näyttäviä esteitä. Eli tämä neuvoo miettimään nyt siitä, niitä sun eteen nousevia negatiivisia mielikuvia. Ja nyt tarvittaisiin jotain uusia tapoja ratkomaan näitä ongelmia. Eli ne vanhat totutut tavat, ne ei enää riitä. Eli onko siellä joku tiedostettu tai tiedostamaton pelko? Ja jos on, niin olisi aika tunnustaa ja havaita ja hyväksyä se. Koska niin kuin me tuossa alussa puhuttiin, niin sitä kautta sä pääset siihen vaiheeseen, mistä me täällä näissä korteissa puhuttiin. Ja sitten siihen, että mitä sä voit niille tunteille oikeasti ihan itse tehdä. Sä voit vaikka kirjoittaa. Yksi hyvä keino on se, että mä tiedän, että jotkut tekee tätä. Mä en ole tehnyt itse tätä, mutta jotkut tekee. Mä oon nähnyt tämän. Eli jotkut tekee niin, että ne kirjoittaa listan tällaisissa tilanteissa. Ne kirjoittaa listan sun pahimmista odotuksista. Kirjoita niistä lista. Sitten sä voit ottaa toisen paperin ja kirjoittaa sille toiselle paperille sun jokaisen pelon positiivisen vastakohdan. Ja koska kumpikaan näistä ei ole vielä tapahtunut ja sä itse päätät ja sä itse vaikutat siihen, että kumpi niistä tapahtuu. Ja sitten koska tämä lanttien seiska tarkoittaa siementen istuttamista ja me just puhuttiin niistä pelon ja vihan siemenistä, niin mieti, että minkälaisia siemeniä sä haluut istuttaa. Ja fokusoi eteenpäin liikkumiseen. Vaunut. Tämä kortti tarkoittaa hyvin usein lähiaikoina tapahtuvaa uutta alkua. Uuden elämänvaiheen alkamista ihmissuhteissa, missä tahansa elämänvaiheessa tai työssä. Ja se tarkoittaa sitä, että sit kun sä oot tehnyt sen pohjatyön kerran, niin älä lykkää enää tarpeettomasti sitä uuden alkamista. Se näkyy meinaan täällä myös. Tämä on sellainen muutos, joka aloittaa sun elämän ja sun elämässä semmoisen ihanan positiivisen vaiheen. Eli valmistele ittees, laita asiat kuntoon ja
Tutki kaikkia, kaikkia mahdollisuuksia. Tämä näyttää myös sen, että joku teistä on jättämässä tosi paljon taakseen. Tämä on myös sitä itseepäilyksistä irtipäästämistä. Koska nythän sä jo hallitset sun mielen ja tunteet, niin kuin vaunutkortti tekee. Ja muista se, että sellaisina aikoina, kun sulla on uutta alkamassa tai se läpimurto on tapahtumassa, niin sä tarvit rakkaudellisen ilmapiirin. Ja sen rakkaudellisen ilmapiirin luoman turvan ja tuen. Koska se tulossa oleva muutos, se tuo mukanaan muutenkin tosi paljon jännitystä ja levottomuutta. Eli tällaisina aikoina voi oikeasti olla hyvä välttää sellaisia suhteita, jotka on kaoottisia tai sekavia tai rakkaudettomia. Mutta niin kuin te näette, niin näillä vaunuilla siellä on monta vetäjää. Ja kun sä oot valinnut sen oikean suunnan, niin niiden voimat yhdistyy. Niiden vetäjien voimat yhdistyy. Ja ne lähtee liikkeelle, jotta sä onnistut siinä sun kehityksessä ja siinä sun etenemisessä. Ja huhhuh, meillä oli vielä tää sauvojen kutonen täällä pakan pohjalla. Tämä on voitto, tämä on menestys, tämä on selkeys, tämä on läpimurto, tämä on energioiden yhdistäminen. Justhan meillä oli täällä se. Ja tämä on sitä, että sit kun me on etitty tarpeeksi kauan, kun me ollaan yritetty kaikkemme, se on se tästä edellinen kortti, eli sauvojen vitonen. Sit kun me on etitty, me on yritetty, niin sit se äkillinen läpimurto tapahtuu. Ja voitto on meidän. Eli harmonia on täällä saavutettu. Ja huom, me saatiin nyt tää sauvojen kutonen tänne pakan pohjalle, eikä sitä sauvojen vitosta enää. Eli summa summarum, lähde tekemään sun unelmista totta. Uskalla tehdä se. Ja oo rohkea. Älä unohda ottaa sitä iloista mieltä ja huumoria mukaan tälle matkalle. Jotenkin näin se tiivistettynä se viesti on. Mä teen tähän hei laajennetun tulkinnon. Ja mä nostan meille tähän loppuun nyt vielä. Mä nostan tästä ohjausta enkeleiltä pakasta. Sieltä tuli täydellinen ajoitus. Mä nostan tästä meille yhden kortin. Miten mulla on sellainen olo, että mun kuuluu ottaa tosta romanttiset enkelit pakastakin? Tehääpäs niin. No sehän sopii meidän ystävänpäiväteemaan. Otetaan tästä yksi. Kiitos. Kiitos, kiitos. Uusi kumppani. Uusi kumppani. Okei. Sitten mä otan tästä, eli romanttiset enkelit pakasta, ilman kos olikin sellainen olo, että tässä on nyt jotain romantiikkaa, joka liittyy tähän asiaan. Otetaan täältä vielä. Kovasti sieltä olisi uutta tulossa. Mut
Se vaatii sen rohkeuden hyppy. Joku neuvo tästä pakasta meille vielä. Kiitos, kiitos, kiitos. Codependency, tämä on läheisriippuvuuden kortti. Tai se on tämä suomennettuna. Mutta siellä on nyt joku kiinnike. Tämä kertoo siitä. Addictions are affecting your romantic life. Oli sitten sulla romantiikasta kyse tai ei, niin tämä viesti kertoo sen täysin saman sanoman, mikä oli tässä pöydässäkin. Eli ne kiinnikkeet. Se kiinnike voi olla sun kohdalla mitä tahansa. Tässä se on kuvattu näin, mutta se voi olla joku oma vanha ajattelumalli. Ihan mitä tahansa, mutta luetaan toi uusi kumppani. Eli irti näistä kiinnikkeistä ja sitten sen jälkeen se uusi voi tulla. Tossa. Ja jatketaan tätä hei sitten tuossa laajennetussa. Tätä teemaa lisää. Sattumanvarainen tapaaminen osoittautuukin merkitykselliseksi. Kyseessä on jumalallisesti järjestetty kohtaaminen, jonka myötä käynnistyvä tapahtumaketju on vastaus rukouksiisi. Tutkiskele tarkoin uusia ihmisiä, joita lähetämme elämääsi. Tunnistat heidät siitä, että he herättävät sinussa tuttuuden ja turvallisuuden tunteen. Enkelit lähettivät sinulle tämän kortin merkiksi siitä, että elämääsi on pian tulossa tai on hiljattain tullut uusi ihminen. Hän on vastaus rukouksiisi. Tästä henkilöstä tulee joko liikekumppani, ystävä tai rakastettu. Sinun ei tarvitse etsiä häntä, sillä kaikki tulee tapahtumaan hyvin luonnollisella tavalla. Kun tapaat kyseisen henkilön, pysyttele avoinna jumalalliselle johdatukselle. Se ohjaa teitä kumpaakin rakastavalla ja ihmeellisellä tavalla. Kortin lisämerkitykset. Olet hiljattain tavannut tai tulet pian tapaamaan sielun kumppanin. Ota vastaan muilta saamasi apu sen sijaan, että yrittäisit tulla toimeen yksin. Kysy asiantuntijan neuvoa. Rukouksiisi vastataan muiden ihmisten kautta. Jollekulle tämä tarkoittaa sitä, että sinä olet saamassa uuden lemmikin. Ihana. Aika ihana teema. Meidän ystävän päivän. Kiitos paljon, että mä sain tuoda tämän viestin teille. Ja ihanaa ystävän päivää. Ja te, jotka jatkatte mun kanssa sinne laajennettuun tulkintaan, niin nähdään siellä. Sä näet sen tulkinnan otsikosta. Se löytyy tuosta tämän videon kuvausosiosta. Sä näet sen otsikon perusteella, että resonoiko se tulkinta sulla vai ei. Eli älä ota sitä, jos se ei resonoi se otsikko. Ja kaikille teille kiitos sydämestäni siitä, että te olette siellä. Ihanaa, rakkaudellista, kaunista, valoisaa, iloista, hymyn täyteistä ystävän päivää tänään ja ihan jokaisena muunakin päivänä. Te olette valtavan tärkeitä ja mä oon valtavan kiitollinen teistä. Kiitos, kiitos, kiitos. Ja kuullaan taas huomenna. Moikka!